Tuija Marstio, Anssi Mattila, Laurean digitiimistä, ja meillä olisi asiaa pikkasen tästä opettajan osaamisvaatimuksista ja vähän siitä ympäriltä. Ja tämä, mitä me jutellaan tässä, niin aika paljon perustuu meidän keväällä tekemään julkaisuun näistä digimakupaloista, joista Tuija on tuonne loppuun lisännytkin sitten linkin, että jos jotakuta kiinnostaa, niin voi käydä sitten vähän tarkemmin perehtymässä siihen, mitä me ollaan sinne kirjoiteltu. Ja tässä agendalla olisi lyhykäisyydessään näistä opettajan osaamisvaatimuksista ja erilaisista rooleista, opiskelijan odotuksista ja sitten tästä vuorovaikutteisuuden huomioimisesta näissä verkkototeutuksissa. Ja tässä alussa sitten niin käydään lävitse tosiaan näitä osaamisvaatimuksia pikkasen. Ja nämä tosiaan on tällaisia, sanotaan nyt makupaloja, ei missään tapauksessa tässä on listattuna kaikkia niitä opettajan osaamisvaatimuksia, mutta me ollaan otettu tähän muutamia semmoisia tärkeitä juttuja, mitä pidetään hyvinkin olennaisena siinä, että se saataa aikaiseksi semmoista laadukasta verkko-opetusta. Ja esimerkiksi siellä meidän digijulkaisussa kyllä sieltä keväältä, niin siellä löytyy sitten myös paljon lisää asiaa siihen, että niin jos haluaa käydä vaikka vähän lukemassa, että minkälaisia juttuja, miten sitä omaa opetusta voisi vaikka kehittääkin. Ja siellä on linkkejä, löytyy myös sitten hyvin materiaali ympäri maailmaa. Ja toi digitaalinen kompetenssi ylipäätään, niin se on hirveän iso juttu nykyään, että näiden digitaalisten välineiden kautta opitaan uusia asioita ja pois opitaan vanhoista huonoista tavoista. Ja jos se opettaja ei sitä digitaalista maailmaa tavallaan niin kuin ota omaksensa ja perehdy siihen, niin siinä on pieni mahis, että saattaa vaikka pikkasen syrjäytyä siinä hommassa. Ja se opetus vaan on nykyään sellaista, että siihen sekoittuu tämä digitaalisuus hyvin vahvasti. Ja se on aika selkeä vaatimus, että nämä digitaaliset työkalut, pedagogiset työvälineet, niin ne pitää ottaa haltuun ainakin jossakin määrin. Ja se on vaan sitä, se on osa sitä nykyaikaista opettajuutta. Ja ihan sekin, että nämä nuoret opiskelijat nykyään, niin niiden elämä kiertyy tosi paljon teknologian ympärille ja he myös odottaa sitten tätä mahdollisuutta siellä opiskelussa. Mutta totta kai se ei tarkoita sitä, että kun me toteutetaan verkkojaksoja, että näissä pitää käyttää kaikkia maailman välineitä ja muita, vaan ehkä on hyvä myös muistaa se, että se yksinkertainen voi olla kaunista myös siellä verkossa, että se on semmoinen hallittu kokonaisuus eikä tämmöinen puoliksi hallitsematon kaos. Että se on opiskelijalle selkeä ja ytimekäs se, että miten niitä opintoja siellä viedään eteenpäin. Sitten verkkopedagogiikan tuntemuksen ja soveltamistaidosta, niin tuosta teknisestä välineestä tässä nyt pikkasen jo mainitsinkin, mutta jos ajatellaan, että kuitenkin tämä opettaminenkin vaatii tiettyä joustavuutta ja voi tulla eteen yllättäviä tilanteita, niin se, että jos ne välineet on outoja, ei ehkä niin kuin hallitse niitä, niin se voi vaikeuttaa sitä opettamista aika lailla. Ja nykyään kun se tekniikka kehittyy niin kauhean nopeasti, niin siinä on erittäin tärkeää, että nykyään opettaja saa tukea talolta. Niin kuin meilläkin Laureassa, niin meillä on perustettu tämä digitiimi nimenomaan tähän tehtävään, eli me pyritään auttamaan niitä opettajia sen omassa arjessa ja esimerkiksi viemään sitä omia perinteisiä jaksoja sitten verkkoon, että miten niitä olisi järkevä siellä sitten oikeasti toteuttaa. Ja kannattaa myös muistaa, että ei ole mitään sellaista yhtä ainoa oikeaa ratkaisua, vaan se on monesti myös vähän niin kuin katsojan silmissä, että miten sitä kannattaa tehdä. Ja siinä mielessä on hyvä, että se opettaja ottaa näitä asioita haltuun, niin silloin se soveltaminen on aina helpompaa, että ei mulla ja Tuijalla, vaikka nyt niin kauhean fiksuja ollaankin, niin ei välttämättä ole kaikki substanssit sillä lailla hallussa, että niin se, kyllä se vaatii sen opettajan osaamisen kanssa, ja jos opettajalla sitä teknistä osaamista, niin aina parempi. Ja sitten jälleen kerran, kun se tekniikka kehittyy niin nopeasti, niin olisi kuitenkin hyvä, että sillä opettajalla olisi jonkinlaista tällaista ennakoivaa ajattelukykyä sillä lailla, että niin ei välttämättä, kun jos lähdetään toteuttamaan niitä jaksoja siellä verkossa, niin ei pyritä ottamaan semmoisia
ehkä liian isoja steppejä, vaan tuodaan vaikka sitä digitaalista sopimassa määrin mukaan sinne jaksolle, eikä niin, että yritetään ympätä kaikkea yhdellä kertaa. Ja tässäkin on se talon tuki on erittäin tärkeä sille opettajalle, että se talo tavallaan tarjoaa niitä mahdollisuuksia ja sitä ajattelutukea siinä opettajalle ja myös vaikka tukea siihen tekemiseenkin, että miten sitä opetusta sinne verkkoon tai vieraan. Ja tässäkin, että kun ei, toiseksi viimeinen kohta on, että ei kaikkeen tarvitse lähteä eikä kannata lähteä mukaan, niin tässä nimenomaan se talon rooli on tosi iso, että mekin digitiivinä me katsastetaan kaiken näköisiä työkaluja ja muita ja sitten mietitään, että olisikohan näissä sitten jotakin käyttämisellä verkkojaksoilla. Ja sitten jos ajatellaan vaikka semmoista perinteistä opetusta, niin aika monella on joku tietty semmoinen oma tyyli siinä opettamisessa ja kokee sen jollakin lailla helpoksi, että niin joku tietty tyyli sopii itselle. Niin yhtä lailla se, että niin miten toteuttaa verkossa sitä opetusta, niin mitä paremmin sä tunnet sitä erilaista verkkopedagogiikkaa ja niitä välineitä, niin sitä paremmin ja helpommin se opettaja pystyy ilmaisemaan itseensä siinä sähköisessä ympäristössä. Ja sitten, että ei kaikki nyt kiertyisi välttämättä sen digitaalisuuden ja teknologian ympärille, niin yhtä lailla nykyään on tärkeä on niin kuin kulttuurien tuntemus, koska vaikka me ei välttämättä opetettaisi vaikka täältä Jenkkilään jotakin verkkojaksoja tai vaikka johonkin Aasiaan, Bahrainiin tai mihinkä nyt vaan, niin on hyvä tietää, että meillä kotimaassakin varmaan jokainen tämän tietää, niin meillä on hyvin erilaisia kulttuureja edustettuna ja näissä kulttuureissa hyväksytään tai ainakin monesti myös paheksutaan erilaisia aihepiirejä ja muuta. On hyvä tietää se, että se opettaja on ja pysyy ehkä niin kuin jollakin lailla turvallisilla aihealueilla tai keskusteluissa ja niin edelleen, ettei ainakaan niin kuin tahattomasti pahota kenenkään mieltä, että nämä voi olla joillakin tosi isoja juttuja. Ja sitten ehkä viimeisenä tässä mun kohdassa, niin kuin Tuija tästä jatkaa sitten, niin haluaisin vielä ehkä muistuttaa tuosta opettajan asenteesta. Ja toisaalta voi miettiä, että onko se asenne osaamista, mutta se, että jos opettaja ei koe sitä verkko-opetusta omaksensa, niin kyllä se varmasti helposti näkyy myös sitten opiskelijoille ja siitä sitten helposti hyvä heilu, että meillä on yritetty lähteä liikkeelle siinä silloin, kun totta kai Laurassa on verkko-opetusta tehty jo pitkään ennen kuin meidän digitiimikin perustettiin, mutta me on yritetty jatkaa sitä sitten monesti sillä, että lähdetään liikkeelle näiden innokkaiden opettajien kanssa, jotka on valmiita ja toivotaan sitten, että he tavallaan levittää tietoa niistä onnistumisista ja erilaisista mahdollisuuksista sitten näiden muiden opettajien pari, jotka välttämättä ei koe sitä verkko-opetusta omaksensa ja ehkä sitten niin kuin mahdollistaa ja silottaa sitä tietä siihen, että saadaan verkkoon sitä opetusta, koska kyllä sillä on oma vahva sijansa. Sillä, että jos nyt esimerkkinä ajattelee, että meillä opiskelijat on Rovaniemeltä, niin onhan se paljon mukavampaa, että he pystyvät tekemään tiettyjä päiviä vaikka sähköisesti, kuin se, että he tulee tänne vaikka nyt Espooseen sitten muutaman tunnin takia, niin nämä hyvät puolet on kuitenkin niin olennaisia, että olisi kiva, että näitä, jos meillä on näitä opettajia, jotka ei välttämättä tunne sitä omaksi, niin saadaan niitä pikkuhiljaa myös käännytettyä ja pystytään sitten hyödyntämään tätä hienoa mahdollisuutta. No niin, hei vaan kaikille. Tuija tässä äänessä nyt. Ja tarkastellaan sitten seuraavaksi, että miltä tämmöinen verkkototeutus näyttää siltä pohjalta, että minkälainen rooli sillä opettajalla ja opiskelijalla siinä on. Eli se verkkototeutus näyttäytyy sille käyttäjälle erilaisena riippuen siitä, että onko se opettaja tämmöinen niin sanottu perinteinen opettaja, joka ohjaa sitä oppimista opettajalähtöisesti ja joka kertoo, että miltä se maailma näyttää. Vai onko hän pikemminkin sellainen oppimisen ohjaaja, fasilitaattori, taustavaikuttaja, joka kannustaa opiskelijoita yhdessä tutkimaan, että minkälainen se maailma on. Ja
samalla tavalla sitten opiskelijan roolina voi olla itsenäinen opiskelu tai sitten tällainen vuorovaikutteinen opiskelu. Ja tässä kuvassa me ollaan laitettu yhteen nämä kaksi ulottuvuutta. Ja niinpä tämä oppimisympäristö saattaa näyttäytyä tällaisena ikään kuin materiaalivarastona sellaisessa tapauksessa, että meillä on perinteinen opettaja, joka vie sen lähiopetuksen ihan sellaisenaan verkkoon. Tämä on ehkä se vähiten toivottu vaihtoehto. Mutta sitten sen vuorovaikutteisuuden lisääntyessä ja opettajan roolin muuttuessa enemmän sinne fasilitaattoriopettajan suuntaan, niin päästään kohti tällaista yhteisöllistä oppimiskokemusta, missä jaetaan niitä oppimista yhdessä siellä verkossa. Ja tämä on sitten se, ehkä se toivotuin vaihtoehto. No, minkälaista roolia sitten tämmöinen ammattikorkeakouluopiskelija haluaisi siellä verkko-opinnoissa, niin tähän me tehtiin viime vuonna sellainen tutkimus, jossa kyseltiin Laurean opiskelijoilta heidän ajatuksiaan verkossa opiskelusta, ja siihen me saatiin 560 vastausta, eri koulutusalat kaikki edustettuna ja kampukset edustettuna, ja siinä tuloksena esimerkiksi opittiin, että nämä verkko-oppimiseen skeptisesti suhtautuvat opiskelijat ajattelee ja kokee, että verkossa opiskelu on sellaista yksinäistä puurtamista. Ja siihen positiivisesti suhtautuvat opiskelijat puolestaan ajatteli, että se verkko-oppiminen tarjoaa mahdollisuuksia semmoiseen itsenäiseen ja omatahtiseen työskentelyyn, mikä sinänsä saattaa olla pikkasen ristiriidassa sen kanssa, että jos me halutaan sitä vuorovaikutusta siihen verkko-opetukseen. Mutta kaiken kaikkiaan niin opiskelijat kaipaavat, toivovat vuorovaikutusta ja ennen kaikkea sen ohjaajan suunnalta, kun ohjauksena ja palautteena. Ja mehän tiedetään myöskin se, että usein tämmöisessä verkko-opinnossa se opiskelija saattaa saada enemmän henkilökohtaista palautetta kuin koskaan millään tämmöisellä lähiopetuksessa, joka on niin kuin perinteisellä luentomenetelmällä toteutettu. Mutta sitä opiskelijaa kiinnostaa myöskin kovasti se, että mitä muut opiskelijat ajattelee sitä oppimisen kohteesta ja millä tavalla he on ehkä ratkaisseet jotain tehtäviä ja he mielellään niin kuin jakaa sitä tietoa myöskin siellä verkossa ja se on semmoinen asia, mitä meidän kannattaa niin kuin hyödyntää. Et jos ajatellaan, että usein se verkkototeutuksen rakenne voi olla sellainen, että onkin rakennettu siltä pohjalta se, että se opiskelija ensin lukee kaiken lähdemateriaalin ja sitten siirtyy tekemään tehtävät ja sitten taas seuraava aihe ja lähdemateriaali ja tehtävät, niin tämä tosiaan voi olla sellaista puurtamista, että se opiskelija ei välttämättä tiedä ollenkaan mitään niistä muista opiskelijoista. Että tämä on vähän niin kuin edesmennyt Web 1.0 maailma, missä yritysten verkkosivut oli vähän niin kuin oltaisiin kauppakeskuksessa, missä asiakkaat asioivat liikkeissä ja liikkeenomistajat tietää aika paljon asiakkaista, mutta asiakkaat ei tiedä toisistaan mitään. No sittenhän tuli tämä Web 2.0, eli ne asiakkaat alkoikin kommunikoimaan keskenään. Ja niin mekin voidaan sitten hyödyntää näitä tekniikan mahdollisuuksia, teknologian mahdollisuuksia siinä sen vuorovaikutuksen edistämisessä verkko-opinnoissa. Ja onkin tosi tärkeää, että siinä heti ihan alussa orientaatiovaiheessa sekä opiskelijat että opettajat esittäytyvät. Eli sen opiskelijan ei sitten tarvitse miettiä, että ketähän muita täällä on. No niin, yhteys tuli takaisin, joo. Eli opiskelijaa kiinnostaa tietää, että ketä ne ohjaajat on ja ketä muut opiskelijat on. Ja tämä tämmöinen esittäytyminen ja sen
oppimisyhteisön tunteminen niin kuin piirtää ikään kuin rajat sille opintojaksolle. Ja myöskin sitten on todettu, että tämmöinen esittäytyminen verkko-opinnon alussa niin lisää semmoista emotionaalista sitoutumista siihen opiskeluun, mikä puolestaan sitten taas vähentää näitä keskeytyksiä, mikä on ikävä kyllä hyvin yleistä näissä verkko-opinnoissa, että noin 50% useimmiten keskeyttää sitten opinnot. Ja sitten tämä esittäytyminen myöskin alentaa sitä opiskelijan kynnystä kommunikoida sen verkon yli opettajan ja muiden opiskelijoiden kanssa. No sitten samalla tavalla näitä tehtäviä, kun tehdään sinne verkkoon, niin opiskelijat usein valittaa sitä, että kun on aina semmoisia, pitää palauttaa niin kuin esseitä ja on vähän niin kuin kyllästyneitä siihen, että nyt kun meillä on näitä mahdollisuuksia hyödyntää sosiaalista mediaa ja muita työkaluja, niin miksei lisättäisi sit sinne tehtäviin esimerkiksi tällaisia keskusteluita, webinaareja, taikka sitten, että sitä osaamista jaetaan esimerkiksi niin, että jaetaan blogia, taikka tehdään postereita, videoita ja jaetaan niitä. Myöskin vertaisarviointi on yksi tapa niin kun ottaa huomioon tätä vuorovaikutusta. Et olisi hirveän hyvä, jos siellä olisi jokaisella verkkototeutuksella olisi ainakin pari sellaista kohtaa, missä tätä olisi mahdollisuus tähän tämmöiseen vuorovaikutukseen. Ja sitten tämä on laittanut tuonne myöskin tämän vertaistuen, eli ollaan huomattu, että opiskelijat myöskin neuvoo mielellään toisiaan tämmöisissä ihan teknisissäkin kysymyksissä, he saattaa auttaa toisiaan. Ja tässä on varmaan sellainen ilmiö, että niin kuin tuolla sosiaalisessa mediassakin, niin ihmiset mielellään jakaa tietoa ja linkkejä ja kokemuksia, koska he keräävät sillä tavalla sitä semmoista sosiaalista pääomaa, mikä taas niin kuin koetaan positiivisena. Niin samalla tavalla näissä verkko-opinnoissa niin opiskelijat pystyvät keräämään sitä sosiaalista pääomaa sillä tavalla, että he laittavat sinne ehkä jotain hyödyllisiä linkkejä tai haluavat niin kuin jakaa sitä tietämystään. Joo, no sitten jos otetaan nyt yhteenveto, että tässä oli tämmöisiä, niin kuin Ansi sanoi, vähän makupaloja ja meiltä kohta aika loppuu. Niin eli toisin sanoen, niin todetaan, että opettaja tarvitsee sitä talon tukea, mutta ei voi pelkästään heittäytyä sen varaan. Että on tärkeää, että se opettaja niin kuin, on kuulolla ja että hänellä voisi olla semmoinen utelias ja kokeileva asenne. Ja sitten todetaan, että digitaitojen oppiminen on tärkeää ja se kelkasta pudonnut jää monesta asiasta ulkopuolella. Että voisi ajatella, että niin kuin tulevaisuudessa tämä kelkasta jääminen voi tuntua samalta kuin, että tänä päivänä yrittää hoitaa pankkiasioita ilman nettiä. Se on aika vaikeaa. Ja sitten se, että tämä oppiminen tapahtuu parhaimmillaan vuorovaikutuksessa muiden kanssa. Et meillä on siihen nyt teknologia suo hyviä välineitä, niin niitä vaan niin kuin ennakkoluulottomasti kokeilemaan. Ja sitten vielä se, että se opettajan asenne on niin kuin hyvin tärkeä. Että se ei niin kuin haittaa, että jos opettaja mokaa. Että tärkeämpää on niin kuin se innostus ja se oma asenne sitä teknologiaa kohtaan. Että ihan samalla tavalla siellä luokassakin, niin ei se tekniikka aina toimi, niin ei se toimi siellä verkossakaan aina. Se ei koskaan toimi 100%, niin kuin tässäkin esityksessä huomattiin, että välillä vähän pätkäs, mutta ei se mitään. Että siitä vaan jatketaan eteenpäin, että se asenne ratkaisee. Tässä on sitten jotakin aineistoja, mitä me ollaan tuotettu tähän digipedagogiikkaan liittyen. Et meillä on tosiaan toi keväällä ilmestynyt julkaisu ja sitten me ollaan tehty tämmöinen petsäkutsa, joka pohjautuu tähän meidän viime vuonna tekemään tutkimukseen ja siitä löytyy sitten myöskin tuollainen artikkeli. Eli nämä on kaikki tuollaista nettiaineistoa. Ja sitten ihan lopuksi
Kiitetään ja katsotaan, että mitä kysymyksiä tuonne on tullut. Eli, niin, siellä rohkaistaan kysymyksiä, mutta ei ole tullut vielä kysymyksiä, että tässä olisi nyt sitten pikkasen aikaa vielä niille. Kiitos Tuija ja Anssi. Tosiaan laittakaa rohkeasti kysymyksiä tuohon keskustelukenttään. Mä kattelin, meillä oli tuossa parhaimmillaan reilu 20 osallistujaa linjoilla äsken, kun tuolta taustalta kurkkasin. Mä laitan tuosta vielä teidän linkit. Nämä oli mun mielestä mielenkiintoisia. Kiitos näistä aineistoista. Näihin tutustutaan mielellään. Sitten noista, sillä välin kun muut siellä miettii kysymyksiä toivottavasti kuumeisena, niin löytyykö teiltä jostain näistä linkin takaa jotain semmoisia tiettyjä välineitä, mitä te suosittelisitte tai olisitte kokeillut eri tarkoituksiin? Onko teillä semmoinen Laurealla oma lista olemassa? Joo, kyllä itse asiassa tuossa digimakupaloja julkaisussa meillä on sellainen yksi artikkeli siellä, missä käydään läpi näitä välineitä, että mitä me niinku itse suositellaan käytettäväksi, että mitkä on niinku ne perustyökalut ja sitten minkälaisia tukevia työkaluja voidaan suositella. Okei, mahtavaa. Täytyy tarkemmin tutustua vielä tuohon julkaisuun. Katri tuossa harmittelee keskustelukentässä, että on myöhästynyt tapahtuman alusta ja kyselee, että saako materiaalin jotakin kautta. Tallenne tulee varsinaisesta webinaarista jälkikäteen jakoon. Saadaanko laittaa erikseen myös nämä teidän diat tallenteen yhteydessä? Tallenteessa ne tietysti pyörii, mutta saadaanko laittaa erillisenä tiedostona? Joo, ilman muuta. No niin, mahtavaa. Eli aineisto tulee kyllä jakoon. Laitetaan ainakin tuonne meidän koulutusblogiin, mikä tuossa onkin toi linkki. Mä laitan sen vielä uudestaan tuosta tuonne ainakin ja sitten tuonne Facebook-tapahtumien puolelle laitan kanssa tietoa, kun saadaan tallenne jakoon ja aineistot jonnekin julki. Eli ei hätää. Joo. Jos kysymyksiä ei tule, niin mä voisin vielä kommentoida sellaisen kolmannen tai neljännen jutun, mikä meillä oli, on myös aineisto siitä, että me järjestettiin viime keväänä sellainen verkko-opetuksen mokapäivä, jossa me No niin, nyt tuli takaisin yhteys. Niin tällainen verkko-opetuksen mokapäivä järjestettiin ja siellä me käytiin läpi näitä, opettajat kertoi kokemuksia näistä mokista ja sitten me juhlittiin niitä, koska niistähän voi aina oppia. Ja me tehtiin siltä pohjalta tehtiin kanssa semmoinen esitys, mikä mä voin lisätä sen linkin voi sitten lisätä tuonne myöskin. Mutta tosiaan me haastateltiin sitä varten meidän Laurean aktiivisesti verkossa opettavia opettajia ja me kyseltiin heiltä, että mitkä on semmoisia asioita, mitkä heitä niin kuin erityisesti arveluttaa verkko-opetuksessa. Ja siellä nousi kolme asiaa. Ensimmäinen oli tämä tekniikan toimimattomuus, missä tuossa kommentoinkin, että sillähän ei aina voi mitään. Ja sitten toinen oli nämä omat tekniset taidot ja kolmas oli sitten tämä digipedagogiikka. Eli ne on niin kuin ne kolme aluetta, mitkä useimmiten sitten koetaan haasteelliseksi. Me haastateltiin sitten myöskin opiskelijoita sitä mokapäivää varten ja heidän vahva viestinsä oli tosiaan se, että se opettajan asenne ratkaisee, että he kyllä niin kuin ymmärtää näitä teknisiä vaikeuksia ja muuta, mutta että jos opettaja on itse halukas pistämään itsensä likoon ja oppimaan uutta, niin se samalla rohkaisee sitten muitakin. Ihanan kuulonen tapahtuma. Toivottavasti mokapäivä saa jatkoa ja toivottavasti se tulee sellaisessa muodossa, että myös muut pääsee sinne osallistumaan. Niin, sehän voisi tehdä tämmöisenä webinaarityyppisenä myöskin. Tosin me taidettiin silloin ottaa se oli Periskopen kautta. Joo, kyllä me varmaan voitaisiin ensi kerrallakin tehdä Periskopen kautta. Okei, tehkää ehdottomasti. Noistahan melkein parhaiten aina mokista oppii. Asiassa kuin asiassa. Mutta hei, kiitoksia tässä vaiheessa. Ilmeisesti
Esitys oli tyhjentävä ja aineistot niin mukaansa tempaavia, että enempää kommentteja ei tässä kohtaa tule. Tuleeko Tuijalla ja Anssilla vielä mieleen jotakin, mitä haluaisit tässä kohtaa lisätä? Ei, kiitos tästä mahdollisuudesta. Että oli tosi kiva ja päästiin tähän mukaan. Ja ylipäätänsä tämä webinaarisarja on aivan loistava idea, että just tällaisia lyhkäisiä tietoiskuja, keskustelun aiheita, että erinomainen veto e-oppimiskeskukselta, että oikein hieno juttu. Ja tosiaan, niin jos jotain haluaa meiltä suoraankin kysyä, niin mehän ollaan sitten täällä Laureassa etunimi.sukunimi@laurea.fi tai sitten digitiimat@laurea.fi. Ihan tosi mielellään vastataan yhteydenottoihin. Kiitos munkin puolesta tästä tilaisuudesta ja hyvää iltapäivän jatkoa kaikille. Kiitos samoin. Kiitokset ihan niistä kommenteista webinaarisarjan suhteen. Tämä on meistä itsestäkin tosi mielenkiintoinen kokonaisuus. Me saadaan joka kerta kuulla aina jotakin uutta. Tämä on oikein hyviä meidän omastakin mielestä ollut. No niin, sieltä muutama jo kommentoikin, että ovat tuonne uppoutuneet julkaisua selaamaan. Mahtavaa. Mutta minä kiittelen tässä kohtaa Laurean osalta.